Nibagos päävalmentaja Jukka Kinnunen, sarjakausi saatiin liikkeelle paikallispelillä täällä kampushallissa. Komea 7-5 voitto Toholammin urheilijoista. Jos peliä vähän käydään läpi, niin aika vauhtia oli siinä varsinkin pelin alussa. Oliko alussa vähän vauhtia liikaa, että järki ei aina pysynyt joukkueella mukana? Varmaan aika tyypillinen kauhean eka peli, että molemmilla oli vauhtia, niin kuin Villin Varsat olisi päässyt laitumella. Ja ei ehkä niin paljon järkiä, niin kuin sanoit siihen. Mutta teilläkin oli tosi paljon maalipaikkoja siinä ensimmäiseen erään varsinkin, että se ei olisi varmaan ensimmäiseen 2 minuuttiin teillä oli 5 paikkaa. No joo, niin oli ja niistä pitäisi sitten laittaa verkkoon, mutta liekko siinäkin näkynyt se, että eka kunnon peli kaudelle ja rakas paikallisvastustaja vastassa. No mitäs tuommoisessa tilanteessa valmentaja tekee vai rauhoittuiko se peli vähän itsestään sitten jossain vaiheessa, että huomattiin, että sillä pelkällä juoksemisella ei peliä voiteta? No varmaan se, kun päästetään ne ylimääräiset höyryt pois, niin pikkuhiljaa sitten rauhoittuu ja eihän se ehjä peli tänään ollut, mutta varmaan Toholampia vastaan vaikea saada täysin ehjää peliä, että se näkyy tuota, pojat tuntee hyvin toisensa, niin on semmoinen kaverillinen kisäily siellä käynnissä. No toinen erä oli teille vähän vaikea, siinä pikkusen tuntui, että ote kirpos ja kaveri pääsi takaa mukaan ja meni jo maalin johtoonkin. Joo, siinä varmaan näkyy se, että eka erässä ehkä kuitenkin vähän helpolla saatiin se 3-1 johto, niin sitten ajateltiin, että tuleeko tämä ilmaiseksi ja ehkä vähän ajatus katosi ja kaveri sitten käytti hyvin paikkansa hyödykseen siinä. Siinä kun oli Toholammin etsikoaika, niin tuntui vähän siltä, että teille tuli ehkä vähän turhaan jäähyjäkin, että oliko siinä alkuvaiheessa peliä niin liikaa teillä jäähyjä, että ainakin 3-2 muistelisin. Joo, oli niitä muutamia jäähyjä ja vähän varmaan haettiin linjaakin, että mikä se tänään on, että minkä mukaan menneen, mutta sitten se löytyi ja onneksi se parani sitten, että opitti lukemaan sitä paremmin pelin loppua kohti. Toisen erän loppuun tuli tärkeä tasoitus, myös johtomaali siihen ennen kuin mentiin erätauolle. Kolmas erä alku, niin vaikutti siltä, että kyllä Toholampi tuli tosissaan ja teki myös tasoituksen 5-5, että se oli aika ratkaiseva aika, että pystytti sen tasoituksen jälkeen kuitenkin pitämään pelin hallussa. Joo, se oli varmasti tärkeä. Hyvin nostivat vähän karvausta kolmanteen erään ja sitten pikkusen tiivistettiin kolmannessa erässä pelutustakin. Niin se sitä auttoi sinne kolmannessa erässä käsittelemään sitä tilannetta. No ei teillä kuitenkaan sitten lopulta siinä, sen tasoituksen jälkeen, minkä Toholampi teki, ollut sitten semmoista suurta hätää, että pysyykö se homma kuitenkin kontrollissa? Kyllä se pysyy ihan hyvin siinä, mutta periaatteessa se oli aika pienistä asioista kiinni, että tänään sitten pomppi meille se, että tuli se jäähy ja saatiin käytettyä oma ylivoima hyödyksi, missä päästiin johtoon ja sitten saatiin vielä tehtyä se 2 maalin johto ja se riitti tänään sitten. Teille tänään avauksessa niin 2 YV-maalia ja 1 tehty alivoimamaali, eli erikoistilanteet ihan hyvin. No ne oli ihan hyvin kyllä. Mä en muista, että päästettiinkö yhtään, taidettiin päästä 1 AV-maali. Et ne onnistui tänään ihan hyvin, mutta onnistu silti vielä tekemistä. No kokonaistuna, minkälainen oli sarja-avaus tänään täällä Kokkolassa? Tosi mielenkiintoinen ja kiva siinä, että jatkettiin siitä, mihin keväällä jäätiin sekä joukkueen että yleisön osalta. Että oli kiva, että oli täys tupaa ja hyvä meininki täällä. Ja vielä se, että oli hyvä vastustaja, niin oli mukava pelata. Sunnuntaina jatkuu kello 17 kampushallissa Suomen Cupin 3. kierroksen ottelu. Seinäjoelta tulee vierasjoukkue Mailattomat. Aika lyhyt valmistautuminen tulee. Joo, niin tulee. Ja siinäkin tulee vastustaja, ketä vastaan keväällä pelattiin, niin vastaan. Niin saa nähdä, onko siinäkin vähän jännitettä sitä vielä sieltä sarjasta. No minkälainen treeni tämä oli sunnuntaita varten, tämä sarja-avaus? No tämä oli hyvä. Toivottavasti saadaan vähän enemmän omaa pelistä sunnuntaina kasaa siinä, että turha jännittäminen on saatu nyt pois tälle kaudelle. No varmaan tässä ei mitään poppakostia tehdä, että hyvää mieltä ja lepoa ja sitten sunnuntaina täydessä iskussa kaatamaan Mailattomia ja jatkoon Suomen Cupissa. Joo, siitä lähdetään pelaamaan, että hyvät valmistautumiset, hyvät loppuverryttelyt ja katsotaan sitten vähän kokoonpanoa sunnuntaille, että millä mennään. Minkälainen vastustaja Mailattomat on? Viime vuodelta ainakin liikkuva. Hyvä kaksinkamppailu ja en tiedä minkä verran on saanut uusia pelaajia, että varmasti kova joukkue vastassa, että siihen valmistaudutaan. Mitkä ne on ne teidän omat asiat, millä te otatte sitten sunnuntaina jatkopaikan? No lähdetään tekemään sitä omaa juttua, että jos me onnistutaan hyvin omassa jutussa, niin se toivottavasti riittää sitten. Avaappa vähän katsojille, mikä se teidän oma juttu on? No se on tämä kokkolalainen tapa pelata salibändiä ja toivottavasti se on aktiivista salibändiä isolla rosterilla. En sen enempää vaan. No okei, se on pakko tulla sunnuntaina katsomaan kello 17. Jukka, kiitoksia haastattelusta ja onnea voitosta ja onnea sitten tuohon sunnuntain tärkeään Suomen Cupin peliin. Kiitos, ja sitä tarvitaan.